Topi Taavitsainen, golfkärryn kuskina. Onko tämä sulle hyvä ominainen rooli? No joo, kyllä tämäkin hoituu. Ollaan vähän keskitalon kanssa tässä vaihdeltu pitkin aamupäivää tätä kuskivuoroa. Nyt sattuisi olla sitten mun vuoroni. Kumpi on vetänyt paremmin? No molemmat on tykännyt toisen kyydistä. Ihan hyvin on mennyt. Toimiiko teillä myöskin sit niinku jäällä yhteen peli millään tavalla? Toivotaan, sen näkee sitten syksyllä. Okei, aikamoinen kesätulossa on lämmintä ainakin tällä hetkellä ja hyviä treenejä, niin mikä on sun mielestä parasta kesätreeneissä? No se on varmaan se tasapaino siihen talveen sitten, että ei olla jäällä, tehdään kaikkea muuta, niin et kyllä sitäkin sitten nauttii. Onko sieltä löytynyt semmoisia mieluisia uusia lajeja vai oliko kaikki tuttuja entuudestaan? No kaikki on aika tuttuja, että toi sähly on ihan ehdoton lemppari. Minkä takia? Siellä mennään eikä meinata, niin ei tarvitse ajatella mitään. Juostaa vaan. Eli jos pelaajilta puuttuu hampaita, niin se on sählyn syy? Se voi olla sählyn syy. Alright. Mikä on, Topi, sun semmoinen kesäherkku, mistä et tingi? No kyllä se on makkara ja sit muutama keskiketterä aina makkaran kanssa. Niin se on aika hyvä. Kuulostaa mahtavalta. Entäs sitten tämä kesämies, jos pitäisi joukkueesta nimetä yksi, niin kuka saisi äänen? Kyllä mä sanoin, että Miro Keskitalo. Toi kesätukan kanssa. Niin ihan voittamaton.